Asiallinen kommentti sieltä takarivissä. Joo, mä käytän tätä saittia nytten. Niin. Joo. Sitten mä otin toi kaulakoru, toi abrasive amulet. Niin niitä tulee korroa sieltä sitten mun melee-aseesta. Noni. Tietysti noin kaikki resistoi tuolla sitä mun. Mie? Niin joo, no ehkä mä säästän sitten myöhemmässä. Onhan mulla tuolla miekkakin. Joo, lähdetäänkö petoa kaatamaan vai mennäänkö johonkin muualle? Peto on irti. Kaikki käy. Peto on irti. Siellä on maapallollakin jotain tehtävää, mutta... Joo, siis siellä on tässä... paljon isotkin paikat. Ihan miten haluatte, mihin mennään. Mulle käy kaikki tässä vaan. Peto vois olla jees. Eli korsukselle takaisin. Oliko se lähin paikka tuo? Joo, tässä on sillä käynyt, että me päästiin niinku boss-seinälle silloin. Joo. Ennen kuin lopetettiin, niin se ei oo tallentanut sitä meidän tota... se ei niinku tallentanut sitä checkpointtia. Aha. Mehän vedettiin checkpointti siihen, mutta kun me mentiin Henrin kanssa sitten jälkeenpäin muualla, niin sitten se last checkpointti on jossain ihan muualla. Niin tota noin, niin meidän pitäis mennä periaatteessa se dungeoni sitten kokonaan uudestaan. Mut se nyt on aika nopea varmaan. Ja se on ollut Iskall Queenin lähellä. Katsotaan. No jopas tää nyt on. Nopeesti läpi. Joo. Ehkä löytyy jotain hyvää materiaalikin. Mikään. Huutaja. Kaks huutajaa. Oistakaa vittu! Oistakaa vittu! Äijä vaan ryntää. Viimeri. Ei perkele. Oi, nyt mä otan vähän. Menee vähän. Sitä on. Oi! Ami! Luottas suoraan eteen. Rami ampuu. Ei! Hold on! Voi paska. Kiitos. Meidän koira hoitelee. Joo, koirat on semmosia. Ensimmäinen friendly to fire tänään. Just sopivasti. Ja toi korrosia, niin kun, jos sen saa täyteen, niin mitä se tekee? En oo kokeillut. Sä voit tehdä tieteellisen niin. Testin. Mä teen tieteellinen koe. Tää on tieteellinen koe tosiaan. Voit testata sen. Mä teen tieteellisestä. Se onneksi vähenee ihan kohtuullisesti. Tää kohtuullisella nopeudella se video varmaan tuli tässä. Noo. Traveling. Hei, mitä kävi? Mä en tiedä. Mihin me travellataan? Mä en yhtään tiedä kyllä.
Mitä? Mitä tapahtuu? Miksi nyt takas sinne dungeoniin sitten vai? Joo. What? Vitu. Mitä? En mä tiedä siis. Mä ammustelin kyllä kaukana sitä ovesta ja painoin vaan tuota sitä checkpointtia, mutta en tiedä. Joku lagi. Lagipiikki yhtäkkiä tullu. Joo, ei mulla ainakaan nyt on mitään promptia kyllä. Ei ku ei vittu, ei mun pitänyt vielä istua. Vittu. Meni joo. Ottakaa siinä. Vaihan mun... mun weapon modin. Noniin. Kas niin. Onko se bossin aika vai? On. No, joo, siltä näyttäis. Se ei näyttäis sumuseen. Throne of Barbs. Tästä tulee hauskaa kuulkaa pojat. Mikä toi on? Tulhu. Liikkee sillä ainakin on. On se ryhmä alainen. Se pysyy tuolla ja sinne daampuossa. Joo, niinhän ne aina tekee. Toivottavasti. Pysyy siellä. Out. Ei pysy. Korrosio. Jaa, piikkejä on tuon piikkeen. Mäkin on korrosio. Hang on! Mitä? Anteeksi, mitä? Korkaa piikkejä. Oho, varakaa pistoo. Joo, tuon taas kontrollilla. Mitä? Taukko. Vähän kylmä, että mistä okay, mä tulee näitä piikkejä. Mä hoidan. Nyt tulee tuolta alhaalta. Alhaalta ees. Mä oon kans alhaalla. Voi vittu. Se veti vaan yhdellä sipasella. Okei. Tolle. Toi on vähän. Niinkä, se on hyvä se puoli, että tässä ei mitään niinku sille mitään minioneita semmosia. Mutta niitä piikkejä tulee joka vitun puolelta. Niin ja me ei voi silloin revivata kun ne piikit on. Pitää joo, vaan niin. Väistää. Pitää vaan väistää, joo. Kiiri. Ei nyt tiedä, miksi on tässä pitäisi kiittää huomioon. Parataan tuota swipea. Piikit tekee ihan tajuttomasti tämän. Tää koko ajan hyppiä vaan vasemmalle ja oikealle. Sillä väitellä piikit. Joo. Mä tipahdin. No joo! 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 Mitä? Ei vitu vittu. Ne tuli niinku joka... Okei, nyt. Nyt, okei. Okay. Täytyy vähän miettiä, mitä toi. Ne ampuu niinkun ristiin. Niinku etuovella on se pahin kill zone periaatteessa. Eli jos oikealta ammutaan, niin periaatteessa suoraan edessä oikealla on itse asiassa turvallinen paikka. Mä kattelin tossa noin tota miten ne ampuu. Eli niinku edessä sen tyypin ulottuvilla on periaatteessa turvallista. Joo. Joo, ja sitten kun ne ampuu sieltä ylhäältä, niin sit sä voit mennä niinku seinään viereen, niin se ei osu sun. Joo.
Et sitten vasta tulee alhaalle. Vasen ja oikea on turvallinen. Väistää oikealla ajalla. Joo. Kyllä se on ihan... Opettelee vaan sen bossin, niin se on voitettavissa. Joo. Kyllä se on tehtävissä. Yritetäänkö me tällä näillä samalla kamalla vai mennäänkö... Kyllä se on ihan mahdollista. Okei. Edestä tulee. Eli tuli jo. Oikealla ylhäällä. Oikealla vasen ylhäällä. Joo. Edestä. Oikealla. Hiiri. Edestä oikealla. Vasemmalla. Oikea tulee. Vasemmalta tulee. Tipahdin. Haluan mennä revaa. Ei, ei vittu, mä oon kuollut melkein. No mä en revaa. Vasen, vasen, vasen! Mä en saa hiilattua ikinä. Mä en saa hiilattua. Mä en saa hiilattua. Mennään koko ajan samaa spämmää, samaa reunaa, niin mä en pysty hiilaa ollenkaan. Joo. Mm. Sillä on joku tällainen näin niinku... kaava. Aika moista. Nyt tulee vähän Dark Soulsin mieleen. Nyt tulee. Vasta nyt tuli. Vasta nyt tuli Dark Soulsin mieleen. Watch out! Here they come! Incoming! Oi perkele! Miten toi... Kiitti. Vasen! Juuta! Marta! Mä yritän katsoa, onks täällä missään mitään kulmaa, missä ois niinku kulmassa tuon piikön. Ei täällä oo missä. Täällä ei oo missään kulmaa. Täällä ei oo missään semmoista ei oo semmoista seita. Mä oon alhaalla. Mä oon alhaalla. Edestä, edestä! Varo heti edessä! Edessä! Ai! Vasemmalla. Edessä. Oikealla. Edessä tulee. Edessä tulee. No ei. Melkone. Melkone. Se ei, sitä oli varmaan lyhin. Mitä vittu? Oli aika melkone kyllä. Pitäisikö pistää hiilit saman tien siihen eteen? Joo, tai no ainakin yksi siis. Joo. Joo. Joo, koitan säästellä ne sitten vähän sitten. Mä pistin hiilit. Mä pistän pääkallot tähän. Kiitokko musta. Oikealla. Edestä. Pääkallot pois vielä. Mä oon alhaalla, miten vittu? Edestä! Vähän liikaa tavaraa, mitä ei tehty huomioon. Ja mä tipahdin. Edestä! Mä voin hiilata. No, mä hoitelen sillä välillä. Pistän hiilin kohta. Nyt se. Edestä. Eikö vaan se? Takana hiili. Oikealla hiili. Ei vaan oikealta tulee piikki. Vasemmalta. Edestä. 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 Vasen. Oikee. Raistetaan sitä. Reloading!
Puolet mennyt. Guys, puolet mennyt. Vasen tulee piikkiä. Oikea tulee piikkiä. Okei, hyvä. Ami kuollu. Vasen. Edestä. Edes. Mä oon alahaa. Mulla ei enää Dragon Heartteja. Okei, mä tuun hoitaa. Edestä. Ei saa. Etupäätä tuli. Clear. Edestä! Pystytkö keskeyttämään tota Dragon Heartin antamista? No, mä en ihan varma. Mä yritin, mutta se tuli niin nopeasti noin viikit. Vetää rolli, niin se keskeytyy. Mä keren. Joo. Mä yritin... Mä saatiin joku uusi reitti. Will to live. Bounded health. Mites toi hotshotti? Mikähän tää heikkous tän bossin muuten on? Rakkaus. Toi vois olla toi... Niin. Toi voi olla toi hotshotti kans yks vaihtoehto. Kamila kone. Mulla on 500 green leafejä vielä jäljellä, että... Mä oon vähän niitä yrittänyt käyttää tossa. Joo. Divine Nectar increases armor effectiveness by 10%. Last 60 minutes. Joo, hotshot ja tota noin niin on suositeltu. Ai miksi se kattoo? Mä vilkäsin, että mikä se äijä cheattaa nyt. No, vois kyllä koittaa, jos mäkin laitan varmaan hotshotin, mä otan noin pääkalot pois, niin... Mutta joo, toi vitun Divine Nectar. Minä voisin laittaa ideaa. Niin se on 60 minuuttia kestää. Mut ei siinä mitään niinku... kummallista ollu. se on vaan tommonen ikävä pomo. Se on vaan tommonen ikävä pomo. Joo, tota... Otan ton hotshotin, niin... Ei muuta kuin vaan... Perseet alas. Mä vedän ton Divine Nectarin kyllä nyt. Eikö mullakin ole? Niin. Ai niin joo, pahus. Partikle akseleraattorissa ei oo tota... Siinä ei oo hotsutti aika. Pitäisikö meidän tehdä sellainen sitten vuoro tällä, niin kun se yhden efekti loppuu, niin sitten toinen vetää perään ja... Vai stäkkääkö ne keskenään? Explosive shot tähän haulikkoon. Okei. Okay. Tää on kyllä ihan hyvä tää haulikko edelleenkin. Tepsi on itse asiassa parempi kuin tuolla edellisellä. Kuka pistää eka ton? Mä pistän. Mä en pistä kerran. Vasemmalta tulee. Oikealta tulee. Vasemmalta tulee. Edestä tulee. Tulee. Mä oon malhaalla. Mä voin tulla revanssista. Ei se perkele. Edestä. Tuli jo. Jää vasemmalta. Pisti hiilin mennä. Oh, ketä tulee? Tää spämmää tätä vitun. Joo, vasemmalta.
edestä. Tää vaan spännää tää samaa puolta. Joo, puolella. Siinä tuli. Ihan tajutonta. Ollaan alhaalla. Aatottu molemmat nokis. Joo, tää on aika... Mikähän tossa pitäisi... Siis mikä toi... Miks se spämmää tolla yhtäkkiä? Onks se kun meitä on kaksina vai mitä, mikä se... Miks se rupes spämmäämään? Joo. Ehkä... Ei, vaan siis katon nyt, siis spämmää samaa. Ei mulla tilaisuun tai revata, ei mulla tilaisuun tai revata teitä. Ei. Oho. Ai ai. Siis se spämmää vittu koko ajan. Mitään tolkuu? Pitäis vaan olla juuri oikeassa kohdassa varmaan. Tätä on mulle Dark Souls. Joo, tää on uudestaan ja uudestaan nauttia. Ja uudestaan. Oikealta. Tässä on keskemmällä. Edestä. Vasemmalta. Kiivi. Tää lukua. Nyt menee tulee. Joo, ei toi osunut ees. Oikealta. Maan alhaalla. Pisti hiiri. Sarja tulta kunnon ampunut, niin tulkaa revaivaan. Revaivaa henksi. Vasemmalta ylhäältä. Oikealta ylhäältä. Edestä. Vasemmalta. Edestä. Oikealta. Joo. Se vaan sulut. Oikealta. Edestä. Mulla loppu luodit haulikosta. Pystytkö se revaimaa henksi? Okei. Okay. Edestä. Älä lyö mua, älä lyö mua! Se lyö, lyö, lyö. Joo. Yeah. Se on ihan hyvä. Hyvä idea. Se itse asiassa kiinnitän muuhun huomiota juuri ollenkaan tuossa edessä. Jostain syystä. Jostain syystä joo, kun me tehdään niin paljon enemmän dakkaa siihen. Look out! There's Mia! Oho. Incoming! Ai perkele. No vittu. Oikealta. Hyvä jätkä. Vasemmalle hyvin. Tää taas. Puolesta. Välissä sisällä kaasutettua. Tulee yhdessä näitä piikkiä. Vasemmalta tulee. Oikealta tulee. Edestä. Se tulee edestä. Oi saatana tulee. Uudestaan me ollaan. Me ei kuollut, mekin kuollut. Sarja tuli. Ei vittu.
oikein. Mä oon alhaalla. Edestä. Mä menen. Okei, sä menet. Mä hoidan. Yes, hyvä. Vasen liikkeen. Ja oikein. Se on ihan kuollu, ihan kuollu. Oikealta. Keskittyy sen muuhun onneksi. Paista vittu! Paista vittu! Nyt oli hyvä kunnon, nyt oli kunnon Dark Souls bossi, ai että. Kyllä. Oh. No niin, mitä tän, mulla on nyt korron. Your armor has been corroded, armor effectiveness is halved. Joo. Okei, eli siis se armorin puoli niinku puoliksi teho siis tehnois. No jaa, sitten vähän puolet tehokkuudesta. Niin. Juu. Lehtiä vaan nassuu, niin asiaan. Oliks toi hyvä toi jalkajousi? Kyllä mä sitä onkin tykkäsin. Silti ihan täysin upgradeattu vielä, mutta... Itäshan se on kuin mikä. Et saa olla laji, jos missaa, niin... Ja siinä on paljon vihollisia edessä, niin sit käy kyllä huonosti. Mietitte, meneeköhän tää niinku läpitte noi projektailit? Niin, että jos järjestäytyy sitten siihen jonoon, niin ammumme sitä kaikista läpi. Täytyy tehdä vähän tieteellisiä lukeja. Kyllä. Minä ja Henksi niin kuin jonoon, ja sitten katsotaan, että... No hei, mutta yhtään huono idea. Tieteellinen koe. Tämä kenttä. Sä ammuit iloissasi. Ihan vaan sitä ampumisen ilosta, niin kaikki kulit seinään. Joo, tai Quillsseekin täytyy vielä koittaa, että mitä ne tekee. Okei. Okay. Haluaisitko koittaa? Tieteen nimissä. Joo. Okei, katsotaan sitten. Tukeeko molempiin damage? Ouch. Mitä? Se osu ramiin. Mitä? Mä en osu henti ollenkaan. Joo. No niin. Nyt. Tuliko molempiin? Katsotaan joku 4 tommosta. Joo. 4 tommosta. Rautatiekiskun pätkää. Niin, ne jäi hentiin, mutta ei tullut ramiin. Ei mennyt läpi. Ne tuli. Tuliko? Juu. Hetkinen. Kokeilepa vielä. Ei mennyt läpi. Eikö siinä osu? Siis kyllä se muuhun osu, mutta ei ramiin. Tee damagea ainakaan ranille. Ei. Okei. No voi. Henksi sai. Joka takia mä ihmettelin, kun ne muuhun ilmestyi ne grafiikat niistä rautatiekiskon pätkistä. Joo, jotenkin, siis mä tähtäisin kyllä teihin molempiin, mutta ne meni niinku hennestä läpi itse vaihan täysin. Joo, ehkä, mahdollisesti ehkä tekee teille vahinkoa, jos ne on jonossa. Niin. Katotaan. Mä voin testata. Minä sehän on kyllä, sehän muuttais kaiken. Jaha, täällä on bossiseinä. Koska muuten Deus-Exää. Ai mitä? Koskas muuten Deus Exää. Ihan milloin vaan sopii, että... Tässä on aika paljon näitä pelejä, mitä pelata. Joo. Mihin väliin vaan mahtuu. No nyt niin. Kohta biistiä jo. Jaha. Lonkerot ensimmäisenä tulee. Joo, tottakai. Okei, okay, häs. Jää, ehkä tämä taas sitten. Tai se on lentävä. Jaha. Eikö ole hyvä, että mä olin tämän crossbow? Tuleeko mieleen... Tulee mieleen muuten toi Moonlight Barrel? Joo, tulee. Mitä? Se kaksi. Oho. No niin. Kumman kossa? Kumman kossa me tehdään nyt vaan tämän tehdä? Kumman kossa? Kaksi. Kiinnitään. Tää ampuu jonkun säteen ihan just. Se tekee damagea toi huuto. On ne ikäviä kyllä. Vetäytyy.
Eikö voitko niputtaa ton kauemmaisen? Nyt tulee jotain lentäviä projekteja. Joo, tulee hakeutuvia. Tää on pauksen muunnosulla. Butterfly, hätipahdi. Voit sillalta. Joo! Mä kuolin. Sori. Rolla sinulla. Mä kerkeen vetään mitään. Hang on! Alhaalla. Eyes on! Might not be over. Kota kattoo hyvä hetki. Hakeutuvia. Mitä pitää tehdä näille? Eikö ne pitää ampua? Okei, okay, ne pitää ampua. Aalla. Mä en voi ampua niitä. Reloading! Aire vaan sit! Ei hätää! Sori, kun mä tipaan ensimmäisenä. Samaan kasaan taas. Oi! Hei, Jorma, mä tuun hakeen sut. No, semmonen. Hyvä, että mä muuten... Niin, on hyvä, että mä olon tää crossbow tässä, koska... Tota noin, niin... Se mun haulikko ei sitten 5 metriä etäisyltä mitään. Joo, mä vaihdon aseen, koska... Muistakaa syödä lääkkeen sitten, että... Joo. Se on hyvä, että hiippasit, että ne pitää ampua ne. Mitäs semmosia vois muuten käyttää? Ootas nyt. Ottakaa hetki, mä katon, että... Divine Nectari. Joo, mulla itseasiassa taitaa se olla vielä 3 minuuttia käytössä. Frenzy Dust. Joo, mä ajattelin sen pistää seuraavaksi. Joo. Mä pistän se. Tonne. Se on 30 sekuntia, että se täytyy tilanteessa. Joo, mä käännän sitten kun tulee taistelu. Watch out! Here they come! Ai, perkele. Stop up! Tässä on toinen. Te ampuu ne läpi vielä. Lataa. Mitä? Mitä? Kimainen lataa. Tuutaa. Pommeja. Joo, lopeta. Älä uudu mua. Mä alhan. Mä tuudu. No, tulee yksikö seinän takaa sitten pois? Siinä on taas toi armori tossa. Mönijää tulee. Lentäviä runkkarita tulee varata. Venit kasti. Mitä se huutaminen? Kuole. Ei. Jos. Onko tuota harmia? Lentäviä. Aa, mä oon iso. Mä kuolin. Kaivaa. Älä. Mä kuolin. Älä rivaa. Miksi pysy hengissä? Onks mulla vielä 2 Dragonheartia? Ensiksi toinen pommi.
Ei, ei. Täytyy vetää yksi siitä. Out. Joo! Varo, nyt sä kuolet. Joo, en mä. Ei pistä. Tota, juu. Mut se on kyllä kiva, että näitten bossien niinku toi taso näyttää olevan vähän noussut. Tietenkin voi olla se, että ehkä mun aseet ei välttämättä tee ihan parasta tämän makeen. Jep. No, mä pidän ton pistoolin kyllä ainakin. Mä vaihdan... Hetkinen. Noi. Se ei supertehokas ollut tää mustaukko niitä möniä kohtaan, koska ne on niin laajalta alueelta tulee. Movement speed, fire rate. Okei. Okay. Voisin ottaa toista sormusta. Pitäisikö meidän keskittyä toiseen silloin, kun se toinen vetäytyy kauemmas? Kun meillä tipahtaa vahinko siis siinä vaiheessa, luonnollisesti. Mikä se taktiikka mitä? Kun se yksi on ottanut vahinkoa tarpeeksi, niin se vetäytyy tonne kauas, jonka jälkeen niin kuin aseet tekee murto-osan siitä, mitä normaalisti. Niin joo. Niin pitäisikö meidän siinä vaiheessa keskittyä siihen takaa tulevaan tyyppiin ja antaa sille köniin? Joo. Vois olla ihan hyvä idea. Joo. Siinä on vaan niinku laskennallisesti just se, että tekeekö tehokkainta damakee. Mä annan ton blood fontin vaikka sormeen. Tässä nyt ei tarvitse melee damagea ja muuta, niin... Mä huomasin, että kun mulla on täysi toi HP tai toi Heltti, niin toi Dragonheart ei ihan hiilaa mua täysin. Okei. Okay. Miten mä pitää ampua sitä? Se torjuu ton juttu tonne. Mistä kuuluu ampua? Päähän. Mä oikein tiiä, mä yritän päähän vaan. Tarvii päähän. Joo, tarvii tulee kieltä. Mönijä. Varokaa. Mönijä. Varokaa pommeja. Mönijä ja pommit on siis sama asia vaan. Hiili. Hyvä. Se on heikoilla. Lähtee vetäytymään. Toiseen. No keskitytään toiseen vaan. Keskitytään kohteen vaihtoon. Kohti tulee. Mönijä tulee. Lentäviä. Mä hiilaan. Älä vittu mene! Saatana! Vittu! Mä tipuin. Saatana sen. Oliko siinä joku tämmönen miasmapilvi, että jos sä vaan sohit sitä säteellä? Niin. Saatana. Katsotaan nyt jotain muuta weapon modia kyllä pistooli. Hotshotti tietenkin on. Se on yksi. Mä otan hotshotin. Joko. Joo. Tai oikein on vaihtoehto. Tää on vähän paha, kun ne on saanut korrosioa juttuja ja muita, mutta niitä ei voi niinku käyttää täällä niitä.
pistän siihen tota... Ei jää saman tien hotsotin. Toinen vetäytyy. Hyvä. Veni jää. Jes. Olis nyt hyvä, että tuota sitä. Otetaan se lettä tänään se. Hiilaamaan. Melkein tipuin, melkein tipuin. Tuolla on mekin kuollut. Kuoli. Ei päästäisi, nyt otti päästäisi sitä maalia. Päästäisi yes. Ottaa, silloin se mennään uusi. Mitä? Oi, oi. Miten se noin nopeesti? Toi crossbow teki ihan vitussia. Mitä helvettiä? Se osas bleedata. Confused. Executioner. Revia. Just. Executioner. Haha. Viimeinkin. Huhhuh. Jopa siinä meni. Guardian's Heart. Noni, se oli. Saatiin semmonen. Eikö se ollut biisti, mitä me haettiin? Tää, siis tässä on, mä saatiin quest item. Guardian's Heart. Okei. Okay. A powerful mass of energy taken from the last exilis of Corsus. Okei, okay. Se on se. Ai. Joo, critical chance täytyy nostaa.